vuorelle. No. Melkein lukkoon. Kaikilla on vähän niinku kamerat käytössä. Katos tuolla lissu. Oi oi. Joo. No niin, nyt mennään linnan. Säälistä päästi sisään meidät, kun ei ottanut maksuukaan eläkeläisille. Lissu kattoo sieltä, jos takset on läpi pehkit, lissu. Elä ihmis. Kuinka sollakaan, taas varjoisa mukulakivi ylös. Oikein varjoisa kivi sieltä. Sieltä. Tuolla on tämmöinen Jeesuspatsas. Niin sekin Rio tulee. Jeesuspatsas niin, tulee siihen. Ja niin. Tässä on tämä Rossiona. Mikä aukio tämä on? Onko se Vikueira vai Rossio nyt? Se on vähän täältä vaikea sanoa. Tuonne asti. On tää sen verran no. Korkealla, että tuossa on vissiin mei hotelli vaale enää. Täällä on sit tykkejä ollut ja mitähän nää kivet on tässä. Kävin uskimassa. Hyvä on. Aika kiva näkymä on. Ota siitä valokuvaa. Tuolla me äsken oltiin ja kuvattiin toiset puolet kirkkoon. Nyt ollaan täällä. Tän ylemmäksi ei pääse. Se on nyt sit. Joo. Siellä näkyy kaupunki. Nyt alkaa tulla noita ilmastointilaitteita niin paljon. Ei kannata.